Täältä Sopotin laiturilta tännekin ottivat eri maksut ja mikä tää nyt on Sopotin piiri? Tällainen aallonmurtaja isoja. Sattui hieno päivä. Sitten se on, pohjoinen on varmaan, Suomi olisi tuolla oikealla ja täällä puolella on tuolla on sitten joo, nätti. Otetaan zoomilla vähän. Seitsemäntuhatta askelta. Siellä ne paviljongit lähenee. Sopotin hiekat. Polkupyöräilijä. Se tuli. Sopotista tullaan ja mennään vähän huilimaan ja sitten lähdetään taas johonkin. Mikä tämä katu nyt olikaan, mihin muista. Joku Dubčekkihan tää on vissi. Joku Dutsa tai Dulka tai joku tämmönen. Tää on pääkatu. Hotellista tähän kadun. Muutama 100 metriä vissiin. Kadun alkupäähän ja tää on tänne pitkä. Niin kun näkyy, terassit on kovassa käytössä. Se on keskiviikkopäivä ja huomenna lähdetään kotiin. Huomenna illalla. Huomenna on vielä yksi päivä. Kyllä on mennyt aika nopeasti. Kerta kaikkiaan. Siinä on Maria kirkko. Yksi kaupungin nähtävyys. Ja Seinät on niin kuin näkyy. Tää jos se kirkko, minkä sisälle pääsee sitten ylös. Toinen kirkko. Eikö se tää ollut? Se oli se pötikkä. Se oli ne kuvat, mitä se oli moneen kertaan ai laitettu. Eikö se ollut? Eikö tää sisällä olla käynyt tai jollain? Just se on tää kirkko. Aha. Takapihalta, jos me mennään. Mutta katsotaan nyt sitten.
Mitäkö siellä luulet? Perché galara trovata sul mare. Aika monet kerrat on tästä jo mennyt. Kinkkiläinen ravintola siinä ja me ollaan oltu Hellun kanssa kerran. Jos olisi Hellun kaveri joku, niin se sitä voisi kokeilla Hynnisten kanssa. Lähde sellaisten ventovieraiden kanssa. Vielä lähde. Niissä on niin kuule vanhat ihmiset, ventovieraat ihmiset kuule, kun ei ole yhtään yötä ollut missään koskaan, niin ei tule kuulookaan. No. Aamulenkille viimoselle ja kuka se siinä on? Lissu, mutta minä huusin ensin lissu. Niin. No minä luulinkin, että sinulle on olkapää jotenkin mennyt pois paikoiltaan, että mikä on. Että sitten käsit tänne. Ai jaa, tääkö se narisi? Tulee tullut mieleen käytä tää narisi. Tuossa mitkä kengät olkut tuolla. No niin. No. Laijonsit on lahjoittanut tämän pienoiset maltit tässä. Siinä on kirkon pienoismalli. Aina välillä pantava tää poikki. Toisa tuon pitäisi olla tollanen pyörä maraska. Kyllä tässä kaikki menee samaan.
Ei siinä ainakaan ole mitään eri värisiä. Tää on varmasti. Ei ole niin. No etelän maat erilaiset, kun siellä käy vielä enemmän asiat. Joo. Siellä sit on ehkä helpompi lajitella. Puolelle ja toiselle, käännä mihin vaan, niin niin on netti. Portilta portilleni. Paljonhan siinä nyt olisi. Joo. Koulut. Vuosituhat puu, onkohan se laitettu? Pistä rahat nyt lisää. More. Vivaldi. Wow.